Ai että mä rakastan tätä kevään valoa ja sit myös hehkuvaa ja kirkasta ihoa. Mä näytän teille, että millä tuotteilla mä saan mun ihosta kauniin, tasaisen ja kirkkaan. Etenkin nyt keväällä ja kesällä mä myös ennaltaehkäisen pigmenttiläiskien syntymistä. Hei, jos et ole vielä testannut tätä seerumia, niin vahva suositus. Tämähän on supersuosittu ja en kyllä yhtään ihmettele miksi. Koostumus on siis aivan 6/5 ja iho kiittää. Sitten mä nappaan silmänympärysvoiteen. Tää vaalentaa tummia silmänalusia ja vähentää turvotusta. Ja tää on mulla käytössä aamuin ja illoin. Mä aina töpöttelen sen kevyesti tonne silmänympärysiholle. Seuraavana sävyttävä päivävoide. Tää on aika kiva, kun tää mukautuu ihon omaan sävyyn. Antaa iholle kauniin tasaisen sävyn ja sit samalla vähentää pigmenttiläiskiä ja ennaltaehkäisee niiden syntymistä. Tää muuten myös sisältää ihoa tehokkaasti kosteuttavaa hyaluronihappoa. Hehkuvaan ihoon mulla auttaa sit myös urheilu, vedenjuonti ja tietty myös hyvät yöunet. Ja sit nämä tutut Nivean tuotteet on mulla tänäkin vuonna käytössä.